Se kyllä monella tapaa. Yksi on jo se, että kirkko on maailmalla ja globaali tai ekumeeninen, niin kuin me sanotaan, yhteisö. Kirkkoja on vaikkapa Tyynemeren saarilla Afrikassa ja täällä koti Suomessa. Ja ilmastonmuutoksella on uhreja tällä hetkellä köyhissä maissa, erityisesti Afrikassa ja saarivaltioissa. Mutta myös siinä, että kyllä kirkko tekee sekä omassa toiminnassaan, omissa rakennuksissa ja toiminnassaan niin ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi työtä, että myös sitten omassa opetuksessaan ja siinä, mistä kirkko puhuu. Ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi, niin varmaan keskeisintä on meidän oma ympäristö, tai yksi keskeisimmistä on ympäristöjärjestelmä, joka on räätälöity seurakuntia varten sille, että ne voi laittaa hyvään kuntoon niin ympäristövastuunsa, ja yksi on pyrkimys kohden hiilineutraaliutta. Ja siihen sisältyy myös se, että vaikkapa rippikouluissa, saarnoissa, eri tilaisuuksissa, niin pidetään ilmastonmuutosta ja ilmasto-oikeudenmukaisuutta esillä. Ja kirkolla on keskeisellä paikalla toimistonsa ja 90% nuorista käy yhä rippikoulun. Me tavoitetaan paljon ihmisiä ja pidetään esillä myös sitten elämän arvokkuutta ja sekä ilmastonmuutoksen hillitsemisen tarvetta että myös oikeudenmukaisuutta sitä, että sitä taakkaa, mitä siitä nyt väistämättä kuitenkin tulee, niin jaetaan oikeudenmukaisella tavalla. Ilmastonmuutos nyt valitettavasti kyllä vielä, vaikka sitä aletaan nyt hillitä ja Pariisi antaa siihen loistavan pohjan, Pariisin YK-kokous, niin pysyy agendalla. Ja ihan nämä prosessit tulee jatkumaan sillä tavalla, että kyllä se on ihmiskunnalle ihan keskeisiä haasteita ja samoin meidän evankelis-luterilaiselle kirkolle että muille kirkoille. Että se merkitsee sitä, että omassa toiminnassa tulee muiden toimijoiden tapaan niin pyrkiä hiilineutraaliuteen ja myös sitten puhua siitä, että elämä on niin arvokasta, että sekä niin kuin ihmisten elämää tulee suojella, että muun luodun elämää suojella sillä tavalla, että niin kuin säällinen elämä on tällä planeetalla mahdollista. Se on kyllä hyvin merkittävä haaste siinä mielessä, että kyse on kirkolle hyvin tärkeistä arvoista ihmisen ja muun luomakunnan hyvinvoinnista ja tulevaisuudesta. Jo tällä hetkellä niin ilmastonmuutoksella on uhreja ja ne on useasti haavoittuvimmassa asemassa olevia, että Afrikassa on heitä ja samoin sitten Tyynenmeren saarilla ja muissa saarivaltioissa. Ja sitten jos niin kun ei kyetä ilmastonmuutosta ajoissa hillitsemään, niin yhä suurempia ongelmia on tulossa. Että vaikkapa pakolaisuus kasvaa moninkertaiseksi. 50-100 miljoonaa pakolaista, ilmastopakolaista on ennustettu ja luonnon monimuotoisuus vähenee ja varmaan konfliktit kasvavat. Että se on semmoinen, mihin ilmastotalkoita on ilman muuta kirkkoja, jotka haluaa olla Jumalan luoman elämän puoleen, tulee osallistua ja pitää hyvin keskeisesti esillä sitä. Se ei tarkoita sitä, että se olisi ainoa ja tärkein asia tässä maailmassa, mutta se niin paljon nivoutuu meidän elämäntapaan siihen vaikkapa, että kulutus on tähän asti niin ollut varsin piittaamatonta niin maapallon asettamista rajoista. Niitä ei ole vielä osattu asettaa niin kuin niihin rajoihin, mitkä täällä on mahdollista ja ihmiskunnan haaste ei luoda tylsää ja köyhää tulevaisuutta, vaan huolehtia siitä, että meidän kuluttamisemme on kestävää ja mahtuu tosiaan tämän meidän ainoan kodin maapallon puitteisiin. Joo, kotimaassa niin Suomen evankelis-luterilainen kirkko hyväksyi oman ilmasto-ohjelmansa vuonna 2008 ja siinä on sekä kerrotaan, että miksi kirkolle on tärkeää ilmastonmuutoksen hillitseminen ja eko-oikeudenmukaisuus, ilmasto-oikeudenmukaisuus, että sitten annetaan seurakunnille ja myös kirkon jäsenille ohjeita, että mitä meidän tulisi tehdä ilmastonmuutoksen suhteen. Ja kyllä sitten se, että mitä tehdään myös sitten seurakuntien ratkaisuissa, minkälaista lämmitystä käytetään, miten liikutaan, minkälaista ruokaa käytetään, mistä puhutaan saarnoissa ja rippikouluissa ja niin edelleen, niin sillä on iso merkitys. Itse kirkko- ja maailmanneuvoston ilmastotyöryhmän
jäsen, jossa on jäseniä muun muassa niin Intiasta, Fidjisaarilta, Tuvalusta, Uruguaysta, Yhdysvalloista, Venäjältä, Suomesta, Ruotsista, niin siinä näkee sen sitoumuksen. Ja meidän oma kirkko, niin tosiaan meillä on oma ilmasto-ohjelma, ja kyllä vaikkapa kirkon johdon kannanotoissa niin kuulee, että vaikkapa arkkipiispa avasi kirkon oman parlamentin, eli kirkolliskokouksen pari vuotta sitten, niin puhui nimenomaan, koko puhe käsitteli ilmastonmuutosta ja sen liittymistä kristilliseen uskoon. Kirkolla on myös oma suunnitelma siitä, mitkä on keskeisimpiä kysymyksiä ennen vuotta 2020. Ja siinä on kolme asiaa: kutsua ihmisiä Jumalan yhteyteen, tukea ihmisiä välittämään lähimmäisestä ja myös tukea ihmisiä välittämään luomakunnasta. Että kolmen keskeisen kysymyksen joukkoon on nämä luomakunnan kysymykset päätetty kirkossa. Puhtaasta vakaumuksesta voi sanoa, kirkot toimivat ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi sen takia, että Jumalan luoma elämä on arvokasta ja ihmeellistä. Me mietittiin sitä, että mikä olisi semmoinen kirkkojen oma anti ilmastotalkoisiin ja mitä juuri meidän pitäisi sanoa, kun tehtiin kirkon ilmasto-ohjelmaa ja päädyttiin kolmeen sanaan: kiitollisuus, kunnioitus ja kohtuus. Ja tämä kiitollisuus liittyy siihen, että kun me tarkastellaan maailmaa, ihmeellistä maailmaa, sen kauneutta ja kaikkea hyvää, mitä siinä on kaiken toisaalta ristiriitaisenkin keskellä, niin me voidaan kokea ja koetaankin useasti kiitollisuutta. Ja se voi sitten nostattaa kunnioituksen tunteen, ja se, mitä kunnioitetaan, niin on jollakin tavalla pyhää, semmoista, mille ei tehdä mitä tahansa, vaan siihen suhtaudutaan niin kuin asianomaisella kunnioituksella, niin kuin meidän kannattaisi tähän meidän kotimme maapalloon, luomakuntaan, ympäristöön suhtautua. Ja se voi sitten herättää tämän kohtuuden, että asiat olisi kohdallaan, me ei kohtuuttomasti riistettäisiin maapalloa, vaan käytettäisiin semmoinen osa siitä, mikä on uusiutuvaa ja joka on niin kuin meidän käytettävissämme. Ja se ei tarkoita kurjaa elämää, että kristinuskot korostetaan sitä, että Jumala antaa hyvät lahjansa luodun kautta, mutta niitä täytyy käyttää kohtuudella. On. Ilmastonmuutos on hengellinen kysymys vahvasti. Monestakin syystä se liittyy siihen, miten me ymmärretään elämä, miten me ymmärretään tämä maapallo ja myös se, että miten me ymmärretään hyvä elämä, että miten meidän tulisi elää täällä suhteessa muuhun luomakuntaan, luomakunnan kirjoon, muihin lajeihin, jotka ilmastonmuutos vaarantaa, biodiversiteetin eli Jumalan luovan elämän kirjon, mutta myös niin kuin muihin ihmisiin, ilmastonmuutoksen uhreihin, jota niin kuin jatkuvasti on tällä hetkellä jo hyvin paljon ja on tulossa lisää. Et tätä kautta se on hyvinkin vahvasti, ja myös se, että ilmastonmuutoksen vuoksi meidän pitäisi kyetä muuttamaan niin kuin omaa elämäntapaamme, mutta myös meidän yhteisöjen tapaa toimia. Ja sen mä näen, että tuommoinen mielen ja toiminnan muutos on hyvin vahvasti niin kuin hengellinen asia.